Tässä on näitä legendaarisia Nakamoritsia. Ja pikkasen jännittää tämä homma. Siinä on yksi halkaistuna. Ja tämän, niin kun, tässä on tämmönen todella voimakas tuoksu. Ja nää ihan niin kuin näyttäisi, että tämä niin kuin tihkuu sitä itteensä tuolta sisältä kapsaisiin. On niinku mä oon nyt tähän valmistautunut syömällä jogurttilounaan. Ja toivoisin, että se vähän tasoittaisi sitä vatsanpoltetta tässä iltapäivän aikana. Enkä aio olla tyhmä, eli en syö kokonaista kerrallaan. Mutta niin tyhmä on, että aion kuitenkin maistaa tätä. Eli ehkä 4. Olisiko sopiva? 4. Vetää varo, ettei nyvi sormille, koska sitten kun ottaa illalla piilareita pois silmästä, niin kyllä tietää, että mitä on tehnyt päivällä ja vaikka kuinka monta kertaa skype pesi. Tässä on nyt 4. osa tätä häijyä paskiaista Nakamoritsia. Ja tuoksukin on niinku, se jo varoittaa niinku, että pysy pois. Sitten se lähtee. Mitä tästä mausta voisi oikeastaan sanoa? Maku ei ole niin hyvä kuin normaaleissa chileissä. Maku on itsessään vähän semmoinen mitään sanomaton, mutta ja nyt vasta alkaa tulisuus tulla esille. Se alkaa vähitellen leviämään nielussa ja kielessä. Niin vähän on tässä tätä hedelmällihaa. Ulkona sitä lunta. Ja ei näy ihan varmaan kaverasti. Nyt on mennyt puolikas Nakamoritsi. Ja nyt alkaa tulla se kivun tonne. Ne on petollisia siitä, että sä pystyt sen syömään. Siinä vaiheessa ei ole vielä mitään. Nyt kun sitten kun sä oot syönyt sen, että kun se on nielussa. Potkii ihan helvetisti. Paketissa sanotaan, että tää on 300 kertaa tulisempi kuin jalapeeno. Tässä vaiheessa voi vain todeta, että
oon tyytyväinen, etten syönyt kokonaan sitä. Polto on ihan sietämätön. Onko pahin tähän asti? Ehdottomasti. Eilen me syötiin kamerojen kanssa näitä lounaalla yksi tommonen pieni kokonaan ruokaan sekoitettuna. Eikä se nyt niin kauheita ollut, mutta Joko alkaa helpottaa? Ei helpota ollenkaan. Paljonko asteikolla 90? Tää onko semmonen ihan käsittämätön? No 9. Mutta ihan hirveä. Mä sanoisin, että nämä on kyllä ihan maineensa verosia. Tällä kertaa ei kyllä paljon hymyilytä tässä testissä. Eikä musiikit saa. Mutta kyllä tässä jäi niinku semmoista pelivaraa vielä. Että ja myöskin testattavaa jäi, niin ehkäpä sitten seuraavalla kerralla menisi kokonainen nakamolissa. Mutta mä luulen, että Sitä riittää seuraavalle kerralle 1, sitä seuraavalle 2 ja viimeiselle kerralle 3 kappaletta. joo, sillä tavalla. Nyt on kyllä semmonen olo, että Joko helpottaa? en tiedä, se on yhtä aikaa mieletön kipu ja yhtä aikaa hyvä aloitus. Ja sehän tämä chilinsyönnin salaisuus onkin, koska eihän tässä mitään järkeä olisi, jos siitä vaan sanankuvaamatonta kipua saisi. Suositteletko? 2 thumbs up! Kiitos.